Lean Game tarjoaa Lean-ajattelua pelillistämisen avulla päivittäiseen työhön. Digitaalinen Lean-opetuspeli otetaan käyttöön joulukuussa 2016 Varsinais-Suomen, Satakunnan ja Vaasan sairaanhoitopiireissä. Pelin avulla sairaanhoitopiirien henkilöstö kouluttautuu Lean-ajatteluun, eli pyrkii poistamaan lisäarvoa tuottamattomia toimintoja omasta työstään. Turun ammattikorkeakoulun liiketoimintaosaaminen ja prosessien johtaminen tutkimusryhmän yhdessä opiskelijoiden, Turun AMK:n sosiaali- ja terveysalan ylemmän AMK-koulutuksen, sairaanhoitopiirien sekä Turku Game Labin kanssa toteuttaman opetuspelin käyttöönotto on yksi esimerkki koulutuksen siirtymisestä kohti interaktiivisuutta ja digitaalisuutta. Tavoitteena on herättää ajatuksia ja keskustelua siitä, miten jokainen voisi hyödyntää Lean-ajattelutapaa päivittäisessä työssään ja kehittää omia työtapojaan. Pelaaja saa jokaisesta pelikerrasta palautteen ja hän voi seurata omaa Lean-ajattelun omaksumistaan. Pelin sisällä olevat minipelit motivoivat pelaajaa ja tekevät opetuspelistä myös viihdyttävän. Lisäksi digitaalinen opetuspeli on taloudellinen tapa levittää tietoisuutta suurille ihmismäärille. Leanille ominaisen jatkuvan parantamisen mallin mukaisesti pelin kehittäminen ei pääty nyt valmistuvaan versioon. Tulevaisuudessa siintää entistä innovatiivisemman ja kokonaisvaltaisemman digitaalisen oppimiskokemuksen mahdollistaminen sairaanhoitopiirien henkilöstöille.